Jatkamme kauniin sukupuolielämää käsittelevän trikstyykkimme viitoittamalla tiellä. Seuraavaksi siirrymme käsittelemään kahden toisistaan hyvin kovasti välittävän ihmisen välistä vuorovaikutusta. Mä hurmaan muita veisien, jos väli mun reisiä tutsutelemaan. Istu mun naamalleen ja huulilleeni, ja huulesi sun mä kutsun karkeloon. Taivaassa ainoille sain 69, kun nahraistut ja liberaalistut mä oon valmis kaunistoon. Love.